Suomen valtiojohto ei matkusta paikalle, vaan tukee Leijonien pelejä kotimaasta. Ville Mättö. Suomen maajoukkue aloittaa MM-kisaurakkaansa lauantaina Latviaa vastaan, mutta jo tänään Valko-Venäjän Minskissä pelataan ensimmäiset ottelut. Suomen valtiojohto ei ole matkustamassa paikan päälle. Yle Uutisten saamien tietojen mukaan Suomi boikotoi kisoja sammutetuin lyhdyin. Urheiluasioita hoitava kulttuuri- ja asuntoministeri Pia Viitanen SDP:stä kertoo olevansa hengessä mukana kotisohvalla. Ihmisoikeustilanne Valko-Venäjällä ei puolla sitä, että ministerinä nyt olen osallistumassa. Olen pikkulikasta lähtien käynyt siellä jäähallissa Ilveksen ottelut katsomassa ja tällä kertaa sitten jännitän kisoja kotikatsomusta ja Leijonille paljon tsemppiä. Vaikka valtiojohtoa ei kisoissa nähdäkään, suomalaisia lätkäfaneja kisat kiinnostavat. Minskiin matkaa oletettua suurempi fanijoukko. Urheilumatkoja järjestävän Björk Boströmin toimitusjohtaja Kimmo Kannas. Kauppa on syönyt yllättävän hyvin. Me ollaan positiivisesti yllättyneitä, että Minski on senkin verran ollut kiinnostusta näin olympiavuonna. Me vähän pelättiin, että se vaikuttaisi, mutta ihmeen hyvin sinne on kyllä kiinnostusta riittänyt. Torstaina matkaan lähtevälle helsinkiläiselle Kimmo Erikssonille Minsk on 12 kerta kisakatsomossa paikan päällä. Ei tonne paukata ihan samalla tavalla kuin johonkin Saksan kisoihin, kyseenalaista myöntää kisoja tällaisille maille, mutta poliitikot ja tollaiset päättää olla lähtemättä kisoihin, niin mun mielestä se on ihan ok. Mutta jos meidän joukkue lähtee sinne, niin mun mielestä me ollaan silloin mukana. Ulkoministeriössä ollaan varauduttu MM-kisoihin vahvistamalla Suomen Latvian suurlähetystön Minskin yhteyspistettä. Yksikön päällikkö Teemu Turunen ulkoministeriöstä sanoo, että Minskiin matkaaville ei ole mitään erillisiä ohjeita. Yleinen ohje, mitä meillä on kaikille suomalaisille matkailijoille, jotka ulkomaille menee, on se, että kannattaa ottaa matkavakuutus, kannattaa lukea ulkoministeriön matkustustiedote, joka koskee sitä maata, sekä tehdä ulkoministeriölle tuon matkustusilmoitus. Itä-ukrainalaisessa Mariupolin kaupungissa leimahtaneissa taisteluissa on saanut surmansa ainakin 8 ihmistä. Ukrainan hallituksen joukot olivat ottamassa uudelleen haltuunsa Mariupolin poliisin päämajaa, kun ne joutuivat venäjämielisten separatistien tulitukseen. 1,5 miljoonan asukkaan Mariupol on teollisuus- ja satamakaupunki Mustameren rannalla. Mankkaanmalmilla Espoossa on sattunut iltapäivällä onnettomuus, jossa on kuollut 2 ihmistä. Kunnallistekniikan työmaalla olleet miehet jäävät sortuneen maa-aineksen alle. Illan ja yön aikana maan etelä- ja keskiosassa sataa monin paikoin vettä. Pohjoisessa on poutaisempaa ja Lapissa pilvisyys on aluksi vähäistä. Huomenna päivällä maan etelä- ja keskiosassa on enimmäkseen poutaa ja sadekuuroja tulee vain paikoin. Maan pohjoisosassa sataa vettä, Lapissa myös räntää. Yölämpötila on +1–8 astetta, Lapissa 0 ja 5 pakkasasteen välillä. Huominen päivälämpötila on +8–16 astetta, Lapissa +1 ja 7 asteen välillä. Kerroimme lähetyksessämme muun muassa SDP:n uudesta puheenjohtajasta Antti Rinteestä. SDP:n hallituskumppanit odottavat, että yhteistyö sosiaalidemokraattien kanssa jatkuu vanhaan tapaan. Puheenjohtajavaalin hävinnyt Jutta Urpilainen sanoo jättävänsä ministerin tehtävän. Asiantuntijat uskovat, että saksalaisyhtiö Meyer Werftillä on useita käytännön hyötyihin liittyviä perusteita Turun telakan ostamiseen.